No niin, ja oikein hyvää iltaa, yötä, aamua, huomenta, mitä ikinä tahansa elättekään. Ja tervetuloa taas katsomaan, kun mä teen jotain todella tyhmää. Elikkä siis mä oon taas koko viskannut koko klubin ikonipakettiin. Ja niin, siis tietenkin vahvistuksia haetaan tähän näin. Siis mua alkoi eksyttämään niin paljon se, että mulla tuli koko ajan niitä samoja Ligue 1 totseja duplikaatteja. Mulla alkoi niinku loppuun pelat, mihin heittää ne. Tai niinku SPS, mihin heittää ne. Niin mä ajattelin, että jää nyt taas se ikonipaketti, vaikka niistä ei ikinä mitään hyvää tuu. Tai no okei, mä oon sanonut tänä vuonna ihan hyvät, mutta niinku viime aikoina ei kyllä kovin kummosia ollut. Viimeksi me saatiin Carlos Alberto ja Cantona löytyy valmiiksi jo klubista. Ja todennäköisesti tänään, koska siis duplikaatit on ollut tämän viikon teema, mä sanon siis aivan uskomattomasti niitä samoja duplikaatitotseja, niin todennäköisesti päivän tai viikon teeman mukaan, niin sieltä tulee jompikumpi näistä kahdesta, koska kummatkin on sieltä saatavissa paketista. Mutta no, ei niin kuin, niin, ei tässä ole mitään ideaa ikinä tehdä tätä. Mutta mä jostain syystä silti tykkään avata niitä, vaikka sieltä ikinä mitään palkintoa kuitenkaan tuu loppujen lopuksi. Niin tota, ei oo odotukset isot, mutta jos sieltä joku käyttökelpoinen ihan mielenkiintoinen tulisi, niin voisi olla ihan kiva, mutta mä odotan, mä veikkaan, että sieltä tulee joku duplikaatti. Ihan vaan koska, niin. Mutta nyt mennään saman tien katsomaan ja olepas nyt joku kiva. Ja tää on muuten... Mitä? Tää ei oo enää hauskaa. Mulla ei oo enää yhtään hauskaa tän pelin kanssa. Ei. Tää oo todellista. Mä heitin ihan läpällä sen, että tän duplikaatti niin kuin teeman mukaan täältä tulis duplikaatti, mutta tottakai. Ei mulla enää mitään sanoja. Ei mulla on niinku, mä en vaan enää käsitä. Mä en vaan enää käsitä. Käsittämätöntä.